ganz intakt auf die Welt gekommen. Von einem Tag auf den anderen stockblind. Don't move! Aha. Tervehdys, hyvät elokuvan ystävät. Tänään meillä on Mademoiselle Paradis, jossa eletään vuotta 1777. Toisena leffana Rambage iso kohtaa isomman on toiminnan täyteinen Gorilla-leffa. Annetaan kuitenkin Madame Paradiksen aloittaa. Ole hyvä. Intakt auf die Welt gekommen. Von einem Tag auf den anderen stockblind. Kompliment, ein superiores Talent. Ich bediene mich eines magnetischen Fluidums, das alle belebten und unbelebten Körper durchdringt. Am Klavier befühle ich mich wie ein General. Sonst bin ich ja nicht so viel in der Lage. Das ist die Farbe Weiß. Siehst du uns? Kann es sein, dass Ihre Majestät ein Interesse an diesem Fall zeigen könnten? Das war ja ganz erbärmlich. Man muss sich direkt schämen. Ich möchte niemand sein, der nichts kann und nichts ist. Vuosi on 1777. Loistelias viiniläinen rokoko purskahtelee uhkeimmillaan. Perukit hipovat hää kattoa. Hovin seurapiirit kiehuvat. 18-vuotias pianon ihmelapsi ja keisarinnan kummittytär Maria Theresia von Paradis esiintyy taas kerran. Tyttö on sokeutumassa, mutta loihtii ilmoille jumalaisia säveliä. Maria Theresian sokeutuminen näyttää vääjäämättömältä, kunnes pyrkyri-isä vie tyttärensä tohtori Franz Mesmerin hoitoon. Tiedettehän tuon poppamiehen, jonka hoitojen myötä syntyi sana mesmeroitua. Pianistin ja tohtorin välille syntyy luottamus, joka vaikuttaisi tuovan Maria Theresian näön takaisin. Er hat was geträumt. Ich sehe jetzt manchmal auch beim Träumen. Maria Theresia von Paradis. Eli vuosina 1759–1824 opiskeli muun muassa Antonie Salierin ohjauksessa. Mozartin kerrotaan säveltäneen 18 pianokonserttonsa hänelle. Maria Theresia menetti näkönsä lopullisesti vanhempien vedettyä hänet pois tohtori Mesmerin skandaalin kärryisestä hoitolasta, mutta loi menestyksekkään uran säveltäjänä ja pianistina ja häikäisi yleisönsä Lontoon ja Pariisin arvostetuimmissa konserttisaleissa. Miehinen klassisen musiikin historian kirjoitus on unohtanut tämän varhaisen tähden. Christian Mongiun valmistujaisissa ja Michael Haneken valkoisessa nauhassa vaikuttavaa jälkeä tehnyt Maria Dracus tekee uskomattoman roolisuorituksen pääosassa. I rescued George. He was 2 years old. He's not just a friend. He's family. Don't move a muscle. Are you crazy? No! Don't move! Okay. Very funny. You and I laughing at your joke. New guy, he no laugh. He cry. You can get up now. And check your diaper. Come on. Let's go. Got your message about George, you okay? I don't know. George? It's okay. Is Amir, is he considerably bigger? No, he's definitely bigger.
need to find someone who knows exactly what the hell this thing is. I found her. No, that's a lie. Technically, she found us. What's happening to my friend? Are you familiar with genetic editing? Changes will be incredibly unpredictable. Increased strength. George! Speed, agility. No! Omissa oloissaan pitäytyvä primatologi Davis Ogwe on solminut vankkumattoman siteen Georgeen uroskorillaan, jota hän on siis hoitanut pienestä pitäen. Pieleen mennyt geneettinen koe muuttaa kuitenkin tämän lempeän korillan perimää niin, että siitä tulee valtavan suuri raivopaiden peto. Mikä pahinta, pian käy ilmi, että on olemassa muitakin samalla tavalla muunneltuja eläimiä. Where's George? I need to see him. He is dangerous. I think it's time for me to turn the men around. We're gonna die! Probably! We've created the next chapter in natural selection. Project Rampage works. You got another one of your little science experiments running around. What do you mean another one? Incoming! Of course the wolf flies. It's time we throw everything we can at these things and get people the hell out of that city. Let's go save the world. That's a big arm. Don't fight it. You know there are other ways of dealing with people, right? I do know that, yeah, but that's no fun. George, you okay? Ready to do this, buddy? Näiden uusien alfapetojen riehuessa ympäri Pohjois-Amerikkaa ja tuhotessa kaiken tieltään, Ogwe yhdistää voimansa huonoon maineeseen joutuneen geneetikon kanssa valmistaakseen vastalääkkeen ja raivatakseen tien läpi alati muuttuvan taistelukentän. Ei vain estääkseen maailmanlaajuisen katastrofin, vaan ennen kaikkea pelastakseen tuon pelottoman eläimen, joka vielä vähän aikaa sitten oli hänen hyvä ystävänsä. Tähtiä Rambake saa! Katsotaan lopuksi, mitä leffoja on tulossa keväällä 2018. The entire time I knew him, he only ever had one goal. To wipe out half the universe. If he gets all the Infinity Stones, he can do it with the snap of his fingers. Just like that. Tell me his name again. Thanos. We got one advantage. He's coming to us. We have what Thanos wants, so that's what we'll use. Let's talk about this plan of yours. I think it's good, except it sucks. So let me do the plan, and that way it might be really good. Wow. Still exist. Perfectly balanced. As all things should be. I hope they remember you. I'm Peter, by the way. Doctor Strange. Oh, you're using your made-up names. Then I am Spider-Man. You're after something.
Is it revenge? Money? Or is it something else? You look good. A little rough around the edges, but good. Heard about a job. Big shot gangster putting together crew. I'm a driver. And I'm a flyer. I waited a long time for a shot like this. What do you think? Well, what do you know? You got a line on a ship? Yeah, I know a guy. He's the best smuggler around. I heard a story about you. I was wondering if it's true. Everything you've heard about me is true. L3! Let go of the mean man's face. Who are these guys? If you come with us, you're in this life for good. You might want to buckle up, baby. Give you some advice. Assume everyone will betray you, and you will never be disappointed. I got a really good feeling about this. Since when do you know how to fly? 190 years old? You look great. Push it. Leffa-uutisista moikka. Pohjoismaiden suurin fantasia-, kauhu-, skifi- ja toimintaelokuviin erikoistunut festivaali Night Visions on julkistanut seuraavan tapahtumansa koko ohjelmiston. 18-22. Huhtikuuta Helsingissä järjestettävällä Night Visions-festivaalilla nähdään hyytäviä kummitustarinoita, vuoden huikeimpia toimintaspektaakkeleita sekä harvoin esiin päässeitä klassikoita vuosikymmenten takaa. Night Visions esittää 5 päivän aikana 31 pitkää elokuvaa yhteensä yli 60 näytöksessä. Kansainvälisen kattauksen tuotantopohja jakautuu 16 eri maahan Euroopassa, Pohjois- ja Etelä-Amerikassa sekä Aasiassa. Kiitos taas seurasta. Palataan asiaan ensi kerralla, sillä silloin on taas luvassa ensi-ilta leffat uusin elokuvi. Moi moi!